se systemaattinen työ. Virosta. Ja tässä on kuva, miten virolaiset tämän homman on ratkaissut. Eli niillä on tämmöinen tuolla keskellä tämmöinen X-Cloud, joka on tämmöinen tiedonvälityshomma. Ja tätä on 10 vuotta tehty, tämä sitten tehty X-Cloud, ja sen päälle on sitten rakennettu kaikki palvelut sillä tavalla, että ne palvelut on tuolla tuollaisessa tässä kuvassa tällaisessa. Siellä on yksityinen sektori ja siellä on julkinen sektori, ja kaikki toimii samalla alustalla. Se tarkoittaa sitä, että tietoa voidaan näiden järjestelmien välillä siirtää. Tällä hetkellä X-Cloud on nyt syvälle teknologia, mutta tietoturvallinen tapa. Ja nämä tietokannat on tämmöisiä rakenteellisia. Täällä voidaan siirtää tietoja näiden järjestelmien välillä. Ja siellä on tällä hetkellä Virossa on 3000 sähköistä palvelua. Jos jotain esimerkkiä ottaa sieltä, niin firma voi perustaa 15 minuutissa, kun on paikallinen tämmöinen kortti, jotka sitten koneeseen 15 minuuttia, niin sulla on kyrvo pystyssä. Siellä on niin kuin 3000 erilaista palvelua, mutta se perustuu siihen, että noista paketeista kasataan erilaisia palveluita. No sitten edelleen, kun puhutaan potilastietojärjestelmästä, jota on verrattu näitä lukuja, niin tässä on kuva siitä. Eli niin siellä Virossa, kun nyt on puhuttu, että niin täällä alla oleva tämmöinen tietovarasto, joka vastaa meidän kantajärjestelmää, tai on itse asiassa dynaaminen tietovarasto siellä, eikä päätearkisto, niin se on maksanut 10 miljoonaa. Mutta edelleen siellä on kaikki potilastietojärjestelmät on olemassa. Ja ne on niin kuin siellä käytössä siellä sairaalassa, niin kuin tuossa on, mitä silloin tarttuu, ja Itä-Tallinnaa ja näitä, niin nämä potilastietojärjestelmät tarvitaan sitä huolimatta, että tuo tietovarasto. Ainoa on se, että tuo tietovarasto on siellä keskeisessä roolissa, josta kaikki nämä perustiedot haetaan. Ja sinne ne on rakenteellisia. Tuo toimii niin kuin samalla tavalla, jos käyttää sitten nettipankkia, että tieto tulee tuolta varastosta ja sinne on työnnetään sieltä tietty, mutta sinne ei ole työnnetty tuonne ikään kuin keskitettyyn järjestelmään kaikkia tietoja. Mutta tämä takaa sen, että kaikilla lääkärillä on näkyvyys tuohon keskitettyyn järjestelmään, josta saadaan ne perustiedot. Ja tässä tullaan siihen, mitä tuossa Vassikin mainitsi, että siellä sitä perustuu siihen, että siellä on standardisoitu protokolla ja siellä on standardisoitu hommat. Ja sitten on yksi porukka päättänyt, että ne on keskenään sopinut, että mitä tietoja tuonne viedään, mitä me ei ole pystytty standardisoimaan tässä maassa ollenkaan. Ja tämä on niinku se juju, millä tämä homma on mennyt. Meillä ei ole sitä tiedon standardia, että mikä olisi se peruspaketti, jota me siirtäisimme tällä tavalla tässä maassa eri järjestelmien välillä niin kuin reaaliaikaisesti. Ja tämä on niin kuin se syy, minkä takia virallisesti on voinut rakentaa, koska ne on niin kuin pystynyt tämmöisen homman hoitamaan. Et näitä ei sillä lailla voi niin kuin verrata ollenkaan. Ja se mun niin kuin mesitsi, että vaikka otettaisiin virojärjestelmä, niin potilastietojärjestelmä tarvitaan joka tapauksessa, koska koskaan tuonne keskitettyyn järjestelmään ei voida viedä, että se tietty tarpeellinen määrä, jonka sitten virolaiset lääkärit on määritellyt, että mitä sinne viedään. Ja sitten kun se on viety sinne, niin se on purettu osia, sitä voidaan uudelleen. Eli tämä on niin kuin se keskeinen ero, joka nyt tässä julkisessa keskustelussa on niin kuin ikään kuin mennyt siinäkin sekaisin, että on sanottu, että virolaistakin koko systeemi, 10 miljoonaa, se ei niin pidä paikkaansa potilastietojärjestelmä, mutta on tuolla, siellä on tietty tämä tietovarasto, joka on keskitetty. Ja tämä on tietysti sitten niin kuin vähän semmoinen mielenkiintoinen kysymys, että nyt tässä ollaan ratkaisemassa pääkaupunkiseudun potilastietojärjestelmää. Mutta mitä muu Suomi tekee sitten? Ja tämä on niin kuin tietysti Sitran näkökannalta se ilman huoli, että pitäisikö meidän niin kuin sitten pystyä tämän kansakunnan tasolla niin kuin miettimään tämä ratkaisu niin, että se tietty osuus, mikä sitten on valittava järjestelmä täällä pääkaupunkiseudulla tai nykyinen järjestelmä tai mikä hyvänsä, pystyisi siirtämään reaaliaikaisesti sitä tiettyä asiaa. Kantajärjestelmässä on tietysti tiettyjä elementtejä, mutta että se reaaliaikaisuus ja sen siirto, niin se pitäisi varmistaa, koska se olisi se varmin tae. Ja Virossa teki se vielä niin, että sitten kun se Virossahan rahoitusjärjestelmä on erilainen, sillä on yksi rahoittelua systeemille, niin se ilmoitti, että kylmä rauhallisesti, että tässä on standardi, tätä kaikki käyttää ja vuosi aikaa. Jos ei onnistu, niin ulkona järjestelmästä ei tule rahaa. Niin se rupeaa niin kuin juoksuttamaan hommaa niin kuin vähän eri tavalla. Suomessahan tämä on tämmöinen, on tämä niin kuin kantajärjestelmään liittyminen on vähän niin kuin sillä lailla, että sinne nyt tullaan tai odotellaan, mitä tapahtuu tai muuta. Mä just keskustelin muun muassa VDIT:n kanssa, jolla on nyt 7 sairaanhoitopiiriä käytännössä. Milloin se tapahtuu ja milloin se tehdään, niin on se niin kuin käsittämättömän hidasta. Että sehän on rahasta ja tahdosta kiinni.
Onko tämä niin, että Virossa kuntien itsemääräämisoikeus on pienempi kuin Suomessa? Virossa kunnilla ei ole mitään tekemistä terveydenhuollon kanssa. Haa. Eli se on niin eri. Hoitaa. Siellä on tämmöinen kansallinen valtiollinen eläkeyhtiö, vähän niin kuin meidän tilaa. Ja sitten lääkärit ja sairaalat tekee niin kuin sopimuksen sen kanssa. Ja se määrittelee, se on tietysti, silloin tämä niin kuin komentoketju on huomattavasti suoraviivaisempi. Lasse mainitsi tämän 100, riittääkö se 100, siellä on erilaisia päätöksiä, mutta 100 ainakin poliittista päätöstä plus virkamiespäätökset, niin se niin kuin hallitseminen tällaisessa tilanteessa, ja ottaa huomioon erityisesti tämä suomalainen terveydenhuollon järjestämisasia kyllä täysin levällään, niin eihän me ikinä päästä niin kuin eteenpäin tämän homman kanssa. Että tämä on niin kuin kunnianhimoinen ja haasteellinen homma, vetää niin kuin näin 100 poliittista, ja sitten kun siellä yksi rupeaa niin kuin aina, niin ja sitten valitukset päälle ja kaikki muut, mitkä kuuluu tähän kunnolliseen demokratiaan, niin kyllä niin kuin tämän kummallinen systeemi on, ja sitten ihmetellään, että ei niin kuin saada aikaiseksi, niin tältähän tämä touhu näyttää tässä maassa. Mutta se vielä tuohon, että se, mistä me tullaan olemaan niin kuin varmaan tulemaan keskustelussa semmoisen, ei niin kuin yhden potilastietojärjestelmän, jokainen siihen meillä ei varmaan lisäarvoa ja asiantuntijoita on niin kuin riittävästi, mutta sitten meidän kyllä tästä asiasta meidän kyllä kannattaisi niin kuin kansakuntana keskustella, että miten näitä tietoja niin kuin pystyttäisiin standardisoimaan, protokollat tekee niin, että tämä homma niin kuin lentää ja nämä määrät tiedot pystytään siirtämään. Ei se nyt niin monimutkaista ole. Kyllä niin kuin pankkijärjestelmätkin saatiin, ja ei se siirrettävä tietomassa tässä nyt ole niin kuin se. En ole itse lääkäri, mutta meillä nyt on yksi lääkäri hommissa, joka on ollut rakentamassa tätä systeemiä. Niin se, kyllä sitä kuulemma niin kuin hinkattiin kauan aikaa sitä, että mikä se on se ydin, mitkä tiedot sinne siirretään. Mutta niillä on, minusta sanoisin, että 12 sellaista erilaista dokumenttia, jossa on tietysti leikkaus ja mitä oma lääkäri, että mitkä on se dokumentti, mitä laitetaan sinne järjestelmään. Ja sitten se puretaan atomeiksi, indeksoidaan sinne sisään ja se uudelleen käytettäväksi. Tämä meidän järjestelmä perustuu siihen, että me varastoidaan näitä tietoja vähän joka paikkaan ja ne ei ole uudelleen käytettävissä. No nyt tietysti tämä ratkaisu, mikä pääkaupunkisella on, että se tehdään se uudelleen käytettävyys ikään kuin sinne sisällä. Mutta se ratkaisee tämän alueen ongelmat. Ja sitten se, mikä tässä on mielenkiintoista tässä Viron ratkaisussa, niin on se, että tähän samaan systeemiin pääsee yksityinen puoli mukaan. Nyt tietysti täytyy muistaa, että Viron koko terveydenhuolto on yksityistä, mutta mä tarkoitan kaikkea muutakin. Siellä on puhelinjärjestelmät, siellä on pankit, kaikki käyttää tätä samaa niin kuin keskitettyä väyläkarttaa. Ja se ei ole mikään fyysinen päälle, se on itse asiassa tietoliikenneprotokolla, joka on ajetaan internetin yli salattuna tietyllä tavalla varmistettuna, että se tieto aina turvataan. Jos me niinku ajatellaan, että Suomi tulee olemaan joku sähköisen asioinnin niinku luvattu maa, niin jos ei me niinku tämmöisiä ratkaisuja pystytä tekemään, niin tämä on kyllä niinku mennyttä kalua tämä homma. Että meillä on joitakin erittäin hyviä palveluita. Meillä on verottaja, joka on niinku tehnyt tämän homman, mutta muuten koko kansakuntana niin kyllä ollaan, en tiedä pystytäänkö me tämmöisiä päätöksiä tekemään tällä nykyisellä rakenteella. Se on niin kuin valitettavaa ja en usko sitä. Mä oon joskus kuvannut tätä, mä olin tässä yhdessä kuntaharjoituksessa mukana tämmöisessä kuntien tiedonhallinnossa, joka perustettiin, niin kunnissa on tällä hetkellä, täytyy nyt muistaa vielä, että kunnissahan on kaikki meidän hyvinvointipalvelut. Valtiollahan on noin ehkä turvallisuuspalveluita, poliisi, rajavartiosto, tulli, tämän tyyppisiä armeija, tämmöinen tietysti verotus, mutta tämän tyyppisiä palveluita. Mutta hyvinvointiyhteiskunnan palvelut tulee tällä hetkellä kuntien kautta. Kunnissa on tällä hetkellä 75 000 ohjelmistoasetusta. Ja tietysti terveydenhuollon on iso asia siellä, mutta 75 000 ohjelmistoasetusta, siis lisenssiä siellä servereissä ja muissa, niin iso ihme, ettei tätä niin kuin saada sähköistettyä tätä systeemiä. Vaikka kuinka annetaan julistuksia, niin pitäisi tehdä päätöksiä. Siis tämä ei ole kenenkään vika. Tämä on niin kuin systeemivika, että kaikkihan toimii täysin omista lähtökohdistaan oikein.
koska nyt on kilpailulainsäädäntö, pitää ostaa se järjestelmä, on tarve, no kunnat kilpailuttaa, sairaanhoitopiirit kilpailuttaa, kaikki tekee oikein, mutta kun puitteisto on niin kuin ikään kuin väärä. Näissä olosuhteissa syntyy eräällä puitteilla tällaista jälkeen. Ja mä oon joskus verrannut tätä hommaa, että terveydenhuolto oikein, eikä tarvitse klasseja, eikä tätä muuta, mutta tämä järjestelmä johtaa semmoista, että jos Suomen armeija organisoitaisiin samalla tavalla kuin suomalainen kunta ja terveydenhuolto, niin joka ikisellä kylällä olisi oma sissipäällikkö, joka kävisi ostelemassa aseita aina sieltä, mistä niin parhaiten saa. Ihan takuun varmasti ne ei toimi, kaliberit ei ole samoja. Tuo armeija nyt on, että se on organisoitu valtakunnallisesti, että se pystyy tämän homman hoitamaan. Kiitoksia.